Paras kartsa voittaa 1000 €. Mitä? Moro, se on Ara täällä taas ja tervetuloa Satakoon Spessun pariin. Ehkä thumbnailista ja otsikosta vähän olette nähnyt, mikä on homman nimi. Eli tänään mä haluan blessaa yhtä teistä mun tilaajista kiitoksena 100 000 tilaajasta 1000 €. Eli homman nimi on se, että paras kartsa voittaa 1000 €. Mä laitan nyt someen niinku klipin, että tulkaa kokeile onneenne. Täällä on vähän kylmää, vähän pilvistä, mutta kyllä mä veikkaan, että tää tonni pistää jengiä vähän liikkeelle, joten nyt laitetaan vaan video tulee. Let's go! Moro! Haluaisitte 1000 €? Paras kartsa tänään Kalevan maailmalassa voittaa tonnin. Eli tuu paikalle Kalevan maailmalaa. Aika on 2-3 tuntia, eli on nopee. Ja paras kartsa voittaa 1000 €. Se on pakko tehdä. Let's go! No niin, nyt lähtee video IG Story. Eli kannattaa seuraa meikäläistä Instagramista, niin saat aina infoa tämmöistä meiningeistä. Voit voittaa vaikka tonnin tai jotain, jos seuraat IG:ssä. Tää video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Billysin kanssa. Eli jos tällä kertaa et voita tonni, ei mitään hätää, koska kaikilla on lohdutuspalkinnoksi Billysin sairaaleet lippikset. Ja näihin laitetaan vielä nimmarit totta kai mukaan. Niin kukaan ei lähde tyhjin käsi himaa. Siitä vähän nimmareita. Kukas muukaan? Olisiko äijälle tänään vai? Ensimmäinen kilpailija on saatu paikalle. Mikä äijän salaisuus tänään? Salaisuus on, että lähdetään kokeilemaan jotain temppua siihen kartsaa. Mä oon vaan kerran tehnyt 10 kartsaa. Oikeesti kerran? Mä mietin, että äijä hirveästi kartsoi niin. Tee meinaa 10, tekee hulluja voltteja, triploi sun muuta. Tänään tulee sitten jotain kartsaa. Kokeillaan, mulla ei oo mitään kamoja. Tulin bussista tuli suoraan. Näinkö sä vaan mun storya tullut suoraan? My god. Äijä oli periaatteessa niin käytännössä varmaan eka, joka tuli tälleen, niin kuka ei ollut valmiiksi paikalla. Niin. Tänne on tullut vähän nyt jengi jo paikalla, aika paljon nuoria. Mä mietin, että onko ne oikeasti valmiit niin tähän kilpailuun vai ei. Itse asiassa nyt olisi hyvä hetki. Unboxataan mun 100K play button. Mä oon ottanut tätä ihan sika kauan, niin nyt lähdetään unboxaan se. Tää on aika herkkä hetki mulle, koska tää on ollut mun unelma. Kiitos joka ikiselle. Ja jos vielä oot tilannut, niin tottakai tilaa nyt. Ja paina tykkäystä, mutta nyt unboxataan se meininki. No niin ihmiset, tätä hetkeä on odotettu kauan. Kaikkeen näiden vuosien jälkeen. En ois ehkä uskonut silloin uhluus 2017, kun kuvasin ekaa videoa, että joku päivä on 100K. Tää on kaunista. Tää on kaunista. Kova, mitä tässä puhuu? Tää on jotain saksaa vai mitä tää kieli on? YouTube laittoi mulle kirjeen saksaksi. Ei anneta sen häiritä, koska täällä on. Mä en tiedä mitä ihmiset sanoo. Mä haluan vaan kiittää joka ikisteistä tilaajia, joka ikinen teistä on mahdollistanut tän. Te olette mahdollistanut todella hulluja juttuja mulle, mitä mä en olisi ikinä voinut haaveillakaan, niin kuin, että mun elämässä tulisi tapahtumaa. Siinä se on. On kaunis. On kaunis. Katsokaa ne ihmiset. Onko hieno? Annetaan pieni pusu. 100 000 tilaajaa on täynnä. Kiitos joka ikiselle henkilökohtaisesti. Tää pitää laittaa johonkin leijalle paikalle kotiin. Kiitos YouTube, kiitos katsojat, kiitos kaikki. Nyt voidaankin varmaan pikkuhiljaa aloitella tätä paras kartsa voittaa tonnin kilpailua. Käydään vähän pomppaa. Kommentoikaa, pitäisikö mun aloittaa tekemään kanssa kartsa. Pistäkää tykkäystä, lähdetään kylmiltä tekee. Luka, odotukset on korkeat. On pakko tehdä. Tripla, mut ei ollut kartsaa. Äijä, missä se kartsa oli? Mun mielestä kuumottaa vähän. Siinä ois ollut aika hyvä meidän. Toisaalta nyt muillakin on vähän chanssiä, toi ois ollut liian paha. Vaikka ei kartsa ollutkaan, niin kyllä tosta tota lätsää annetaan. Oi, nyt on tyylikäs lätsä, en nimmari joka vien. Tuleeks sieltä joltain? Ja muistakaa ottaa show haltuun. Panokset on kovat tänään. Nuori tekijä, katsotaan mitä tänään on tarjolla. Oi. Siinä oli attitude. Kuka nyt jäi kakkoseksi? No noin nuori. Kato, hei tuolta tulee Vihtori muuta. Sieltä tuli tota kova haastaja paikalle. Oli kova. Hei, sanotaan näin, että tuolla voi tulla finaalipaikka. Näytti niin hyvältä, niin otan lätsää, älä lähde mihinkään vielä. Parhaat pääsee finaaliin, heittää tokan kierroksen ja niistä yksi voittaa sit sen kuuluisan 1000 €. Tuleeko? No niin hyvä. Ja on. Oi. Siellä oli tiiätsä kontakti ilmas, tosta mä tykkään. Hienoa. Anna tulla. 3, 2, 1. Hyvä. Annetaan respektiä isosti. Kiitä niin, Billysin lätsää. Todellakin. Sanotaan näin, että tää kilpailu oli kartsakisa. Tollei voittoon tai finaalipaikkaan ei riitä, mutta lippis tulee, koska mä arvostan aina, kun jengi vetää saksalaisen tota kympistä. Yes, anna tulla. Oi. Kyllä jengi vetää. Vai eka kerta ikinä vai? Siitä plussaa, jengi on eka kerta ikinä. Sattuko? Vähän sattu. Mut hei, eka kerta, onneksi olkoon. Ei lähtee haastaa vai? Joo. Mitä tulee tänään? Niin vois lähteä ihan tommosen rennon seiskalla alkuun. Ai tai, seiska kaksi, ei oo paljon freestyleja vielä nähtykään. Oi!
Oikeas, aplodeja, hienoa! Mistä sä, Aara, mistä sä oot löytänyt nää junnut? Nää on ihan törkeä kuvia. En mä tiedä. Sanotaan näin, että on kiva vaan kattoo, kun junnut hyppii, koska toi on niin hyvin nykään, niin tiiätsä. Täytyy ehkä siirtyä ihan vaan tänne niinku, tälle puolelle. No ei vaan, ei vaan. Villysin lätsää, oli todella hieno hyppy. Onneksi olkoon. Katsotaan, miten käy tänään sitten. Tässä kohtaa ihmiset, painakaa sitä tilaustavoa ja tykätkää, koska tiiätsä, tarvii lisää tubemassa, kun kohta kaikki menee. Niin muista tilaa tykkää. Ja pistää vaikka jakoon kavereille. Siellä äijä miettii ekaa kertaa 10-360 kartsaa. Kyllä mä arvostan. Tosta mä tykkään. Todella kova, todella kova. Eka 360 ikinä. Sain kipsin pois alle viikko sitten. Sain kipsin pois vielä alle viikko sitten. Nyt on aika pahvoja pointteja. Kova. Mä oon tullut tonne himaan. Haluaisin nimmarisi. Kyllä tarvan nimmarisi. Kyllä nyt pitää ottaa, kun tälleen on mahdollista. Uimavalvojan eka kartta kympis. Tää me halutaan nää. Hyvää! Jengi vetää täällä ekaa 360 kartsaa. Kyllä se huomaa, että raha on se, mikä ihmisiä motivoi selkeästi. Nimmarilla varustettu Bilis lätsä. Topi meinaa tortseja ja fitti. Siitä lätsää päähän. Kiitos vastaan. Dani, mä haluan sanoa nyt, että älä unohda kuin hyviä kavereita. Me ollaan sitä, sä voittaa. Siinä oli tekijöitä paikalla. Tässä alkaa itsekin alkaa tekemään mielikohta hyppää. Näin. Joo. Yes. Kuka tosi hyvä! Tämä on se, mitä me halutaan nähdä tällä videolla. Tää alkoi vähän sataa, mutta ei meininki haittaa niinku näkyy. Sieltä tuli täydellinen corner kartsa, voi olla toi nähdä finaalissa toi äijä. Kiitos niin. Korpus lähtee. Kiitos paljon. Hieno meininki. Hieno nähdä, että mä laitoin täältä paikan päältä. Mä en ollut kellekään kertonut tästä. Mä laitoin vaan someen, että tulkaa vetää. Täällä oli hyvin paikalla, tosi sopivasti jengi. Koska liikaa on liikaa. Kiva, että jengi tuli paikalle. Kaapo kartsa! Hyvä Emil, todella kova! Ai, tossakin oli yksi finaali ehdokas, ihan selkeästi. Ole hyvä. Viimeisiin viedään, vielä pari hyppääjää kerkeä heittää ennen finaalikierrosta. Katsotaan mitä tulee ja sit lähdetään finaalipariin. Oi hyvä! Hieno hyppy. Katsotaan näin, että ilmas kaikki näytti hyvältä, mutta ländi oli vähän tommonen. Mut kyllä oli silti kova. Märkäpuvusta vähän miinusta, mut ei paljon. Nice! 360 grabbil! Todella kova! Pitää pistää vähän mietintää finaalipaikasta ehkä uusiksi. Mitä? Terve! Jos tosta on tullut kartsa ländiin, niin se on ollut varma finaali, mutta pikku pannut pamahti siellä. Pitkän, vakavan harkinnan jälkeen finaalistit on löytynyt, 5 finaalisti. Tässä on ensimmäinen äijä. Äijä on tullut stadista asti Tampereen lomalle. Onneksi olkoon ja tervetuloa finaaliin. Tämä äijä tuli vielä ihan viime hetkellä kysyä, että kerkesi vielä heittää. Heitti 360 grabillä, sairaan kova. Äijä on finaalista. Sitten meiltä löytyy Kuomo. Onneksi olkoon finaalipaikasta. Kiitos. Äijä heitti sairaan cleanin Kaineri kartsan, joten se oli selkeä homma, että äijä on finaalista. Tää äijä heitti tänään ekon 360 kartsan ikinä, joten se menee ehdottomasti finaaliin. Onneksi olkoon. No niin Emil, äijä on finaalissa. Onneksi olkoon. Puolelta alkaa finaalit, eli 14 minuutin päästä, niin nyt vaan valmistautumaan ja miettimään, että mitä lähtee. Sieltä tulee kovia hyppyjä, niin kannattaa laittaa ihan parasta. Mä en tiedä, missä se on nyt, mutta meidän uimavalvo veti ekan kartsan ikinä kympistä, joten se on kanssa mukana finaalissa. No niin, kohta alkaa finaali. Finaalistit on valittu. 5 parasta on nyt finaalissa ja tänään yksi niistä voittaa 1000 €. Jos haluat nähdä lisää tällaisia videoita, missä voi voittaa vaikka tonnin, niin paina tykkäystä. 10 000 tykkäystä tähän videoon, niin tulee joskus part 2 tästä. Tai joku lasketteluversio tai joku versio, missä voi voittaa tonni. Mä en ole ennen tämmösiä mitään tehnytkään, mutta se on hyvä meininki. Raha pistää jengiin niinku tendaamaan, niin se on hieno nähdä. Kommentoi tässä kohtaa, että mitä sä luulet, kuka näistä voittaa finaalin? Uimavalvoja, Uomo, Emil, Heka vai se stadilainen? Kommentoi, kuka sun mielestä voittaa finaali. Jos muut kysytään, niin mä näin äsken Uomo treenaavan 5:sta. Aika hienoa hyppyä, niin mä näin, se voi olla aika vahvoilla, mutta saa nähdä. High risk, high reward. Et jos lähtee yrittää liian vaikeaa, se voi myös epäonnistua, niin kuin nähtiin ton märkäpukujäpän kohdalla. Tässä on meidän finaalisti nyt paikalla. Mä haluan nähdä teiltä asennetta, showta ja sit tottakai myös vaikeustempussa vaikuttaa ja ländi. Niin muistakaa, että ei pelkästään se kuinka vaikea temppu, vaan asenne ja show meininki. Ottakaa yleisö haltuun, ottakaa niinku ennen kaikkea muut haltuun. Viihdyttäkää mua. Sitä mä haluan nähdä. Palkintohan te tiedätte mikä se on. Mä vilautan teille, niin se ehkä antaa pienen lisäboostin vielä. Vähän näytetään. Mä en tiedä, onks Emilkään nähnyt tällaista ennen. On. Joka päivä. Tää on tänään niinku palkinto. Niin pistäkää parastaanne. Ja nopea tuo kysymys. Mitä nähdään tänään? Ei oo pakko paljastaa, mutta voi paljon. Temppuja, okei. Okay. Mitä äijä mennään heittää? Jotain siistiä. Tuleeko jotain uutta taas, niin kuin nähtiin tossa karsintakierroksella?
Tulee. Okei, okay, tää on kova äijä. Entä Uomo, vanha kankari? Tulossa uutta sairasta. Okei, okay, kaikki me lähdetään jotain uutta. Entä Starin vahvistaa? Edelleen jotain uutta. Okei, okay, tosta mä tykkään. Kaikki lähtee heittää jotain uutta. Ja sit ei mitään muuta kuin laitetaan finaali käyntiin, menkää ja torniin ja pistäkää parastanne. Let's go! Lähteekö Uomo tuolilla? Joo. Ei. Ei sentään. Onko Anttu valmis? Jees! Hieno hyppy. Aika varma, et ei ollutkään hulluin temppu, mutta oli tosi tyylikäs ja kaikki meni nappiin. Eli todella kova. Onko Heka valmis? Sitä alta! Nyt se on valmis! Taputuksia! Heikki! Heikki! No niin! Heikki! Kolme! Kahte! Yhteen! Sönne! Toi äijä teki tänään karsinnassa eka kertaa ikinä 3.60 ja nyt suoraan eka kertaa ikinä 7.20. Nyt aika pitkään mietitään, niin mulla on semmonen kutina, että voi tulla aika hullua. Et innolla oota, mitä tulee seuraavaksi. Valmiita ollaan. Kova. En oo ikinä nähnyt itse varmaan kenenkään tekevän tota. Ei. Todella hyvä suoritus. Hienoa! Se on se tuplakaineri kartsa. Ui. Mäkään en oo ikinä tehnyt. Mitä Seemin laittaa vastineeksi tähän? Backi kartsa. Samuel, hyvä coach. Okei, okay, let's go! Rakastan tuplakaider kartsa. Todella kova. Emil! Siinä oli kaikki älyttömiä hyppyjä. Todella vaikea valinta. Kuka näistä voittaa tänään 1000 €? Vihtori, mä tarvin sun apua. Meidän pitää nyt päättää voittaja. Ja mä en pysty tähän yksin, sun pitää auttaa. Tää oli liian vaikea. Uimavalvojen kästäri, tollaista ei paljon nähty. Te Heka, se heitti tänään eka kertaa ikinä 360 ja 720. Ja toi seiska oli smoothi. Se oli smoothi. No, mut Uomo oli ehdottomasti vaikein temppu. Ja se myös ländäs hyvin. Ja se otti myös zone haltuun. Me ei voida unohtaa edes Antonia, koska Antonillakin oli ihan törkeän siisti. Se oli hieno rotaatio. Ja se oli erilainen. Kuka ylitti itsensä kovita? Kaikki. Näkö sinulle? Mennään sillä. Kyllä se oli ansaittu. Ei paljasta vielä katselkaa tässä kohtaa, mihin tulokseen tultiin. No mennään sillä. Ja tähän väliin mainoskatko ja sit näette, kuka on voittaja. Nyt on finaalit vedetty ja oli sairaankovin hyppyjä kaikilta. Mä haluaisin antaa kaikille tonnin, mutta tubemasta ei vielä riitä, joten paina likeä. Jokainen sanoi, että kuka oli teidän mielestä kovin? Mä sanoisin, että hänelle. Oli sen verran rohkea veto. Huomo. Entäs siellä? Okei. Okay. Minä ja Vihtori tehtiin pitkä mietintä ja harkinta. Ja loppujen lopuksi me päädyttiin siihen tulokseen, että voittaja on tänään Uomo! Onneksi olkoon. Ensimmäinen, kun paras kartsa voittaa tonnivideon voittaja. Jos haluat nähdä part 2, paina tykkäystä, tilaa toki kanava nyt. Me hoipattiin molemmat tässä koko ajan. Me tehtiin temppuja, mitä me ei olla ikinä kumpikaan tehty. Kaikki temput me tuossa tehtiin kympistä. Me ei olla kumpikaan kokeiltu ennen. Niin me päätettiin, että me jaetaan toi tonni. Ja se on kumpi voittaa. Niin se on pokelemaat. Tästä mä tykkään ihmiset. Joo, huikea. Tilatkaa kanavia. Jos te olette part 2 tästä videosta, 10 000 liikeitä. Painakaa se täältä. Let's go. Ja voi olla, että jos tulee myös kisa, missä on nääjät hyppimässä. Wow, haluatteko te semmoisen? Haluatteko te, että mä, Kaapo, Eppe, Samuel, kaikki hullut, Ara on mukana myös siinä? Ai. Haluatteko te, että semmoinen kisa tulee? Jos te haluatte sen niin kommentoikaa, että haluatte nähdä sen ja painakaa sitä liikeä. Täällä on aika kuuma. Kai mäkin käyn heittää vielä tähän videon loppuun yhden hypin. Yes. Let's go. Ottakaa iisistä, tsiikaillaan. Kiva, kun tulitte messiin. Kiitos. Tää oli yksi siisteimpiä videoita, mitä mä oon ikinä tehnyt. Kyllä varmaan useammin olette vielä tämmöisiä videoita, missä ei tarvitse itse hypätä. Ei vaan. Kyllä lähdetään hyppää. Niin vielä viimeiset pari lätsää, niin laitetaan nimmarit ja annetaan vielä jengille. Oikein hetken on video tullut, me ei mitään hätää. Nyt on videoita tulossa vielä kesän aikana paljon. Seuraava video on jo kuvattu. Tulleen Porista, kun meillä oli se uimahyppi show ja siellä oli sairas meininki. Joten stay tuned, tulee pian. Nähdään seuraava video parissa. Se on moro. Nyt on pakko tehdä. Ja vettäkin alkaa sataa. Kiitos, kun katsoit. Moi!